Pakkaussuunnittelu on tärkeä ensiaskel onnistuneeseen lopputulokseen. Sanotaan, että hyvin suunniteltu työ on puoliksi tehty. Se pätee mitä suurimmassa määrin myös pakkaamiseen. Haluamme jo varhaisessa vaiheessa auttaa teitä muodostamaan optimaalisen pakkausrakenteen, joka antaa parhaan tuloksen ulkonäön, käsittelyn ja talouden huomioon ottaen. Pakkausrakenteen tekeminen alusta asti oikein säästää ajan mittaan kuluja. Suunnittelu alkaa kartoittamalla asiakkaan tarpeet ja tuotteen ominaisuudet, mitä pakkauksella halutaan viestiä, mitä vaatimuksia on koskien varastointia, painamista, materiaalia, vaikutelmaa ynnä muuta samanlaista. Me huolehdimme kokonaisuudesta ja kehitämme pakkausrakenteen, joka voi parhaimmalla tavalla täyttää vaatimukset ja toiveet. Otamme huomioon pakkauksen koko elinkaaren. Järkevä pakkaus on helppo käsitellä, varastoida, koota ja täyttää. Säästämme pakkauskuluissa ottamalla huomioon pakkausprosesseissa sen, että täyttö tapahtuu niin tehokkaasti kuin mahdollista. Teemme pakkaussuunnittelun modernien suunnittelutyökalujen avulla. Grafiikalla lisättyjen 3D-mallien avulla voidaan tarkastella pakkauksien painatusta. Lisäksi voimme tarjota pakkausten kuljetusoptimointia ja valmistaa räätälöityjä prototyyppejä. Ota meihin yhteyttä ja saat juuri sinulle suunniteltuja pakkauksia.